Rien nopeimman ajan ajoi Yhdysvaltain Ron Lessin. Hän käytti 7 kierrokseen 6 minuuttia 20 sekuntia. Vain 3 sekuntia hänelle hävisi kakkoserän nopein kuvassa numerolla 2 kaasutteleva Suomen Pekka Vehkonen. Puolustava maailmanmestari Yhdysvaltain Mike Jones puolestaan voitti ensimmäisen alkuerän 3. nopeimmalla ajalla 6.25. Näin siis on 34 ajajaa valmiina 10 kierroksen semifinaaleihin. Ja tässä Pekka Vehkosen tyylinäyte omasta alkuerästään. Radallahan on mittaa kaikkiaan 600 metriä. Sen rakentamiseen on tarvittu yli 300 autokuormallista maata, joten Olympiastadion poikkeaa totutusta, mutta kuvat kertovat enemmän kuin runsaatkaan sanat, joten katsotaanpa hetken alkuerien vauhtia. Pekka, varikon liikku tänä aamuna huhu, että sä oot saanut uuden tehokkaamman pyörän käyttöön täksi päiväksi. Kuinka paljon sä uskot, että tää vaikuttaa sun tämän päivän suoritukseesi? Just ratkaisevasti, että pyörä on tosi hyvän näköinen. Se on mun emmen pyörä, että eilen mä ajoin Essen pyörällä. Että ehkä startit onnistuu paremmin ja kurvat kääntyy kivasti. Hyvä. Tää Olympiastadioni toimii Supercross-käyttöön tällä hetkellä mahtavasti. Rata toimii, pyörät toimii. Tässä on kuski hyvässä kunnossa. Mikä ratkaisee tämän päivän finaalin voiton? No startti on erittäin tärkeä. Ja sitten se, että miten mä saan kulkea tuon röykkyhommaan. Jos mä saan semmoisen oikein kunnon sähinä siinä, niin mä pystyn ohittaa kavereita paljon. Kuka voittaa tänään? No toivottavasti minä voitan. Näin on ensimmäinen semifinaali valmiina lähtöön. Lähtöpuovin takana kaikkiaan 17 kuljettajaa ja 8 nopeinta selviytyy 10 ajetun kierroksen jälkeen suoraan finaaliin. Ja yksi suosikeista Suomen Pekka Vehkonen numerolla 2 ja hänen rinnaltaan matkaan lähtee puolustava maailmanmestari Yhdysvaltain Mike Jones. Puovin takana on vielä Göteborgin osakilpailun voittanut numero 10 Pedro Tractor, kun tässä numero 5 Hollannin Dave Stripos näin 5 sekuntia. Suomi alas ja päästään liikkeelle. Katsotaan kuinka Vehkosen tuolla sisäkaarteessa käy. Hän jää joukon keskelle ja näin kärjessä röykkösuoralle tulee numero 10 Pedro Tractor Hollanti, joka voitti siis Göteborgin osakilpailun ja on maailman mestaruusnisteessä tällä hetkellä kärjessä. Pekka pääsi kuitenkin, Vehkonen siis numerolla 2 hyvin vauhtiin heti tuon lähdön jälkeen, on tällä hetkellä noussut jo 6. kun ensimmäistä kaikkiaan 10. semifinaalikierroksesta ajetaan. Näin tullaan röykkysuoraan. Tässä on hyvin tärkeää, että päästään sopivaan ajon rytmiin ja parhaiten tuotinta löytää Peter Tracker hänen jäljessään numero 1 Mike Jones. Pekka Vehkonen on tällä hetkellä 7, joten tässä vaiheessa hän on kiinni finaalipaikassa. Tässä maalisuoralla pyörien nopeus nousee hetkessä tuonne 90 lähes 100 kilometriin tunnissa. Tractor edelleen kärjessä, Jones toisena ja kolmantena 18 Yhdysvaltain Mike Fisher. Ja Vehkonen ohittaa tässä, eipä vielä päässyt ohi, mutta sen verran määrätietoista Vehkosen meno on, että nyt hän ohittaa kansakilpailinsa, nousee 5. Mutta on syytä muistaa, että kun semifinaalia ajetaan, niin tässä vaiheessa ei vielä kisata voitosta, ainoastaan pääsystä suoraan loppukilpailuun. Näin 8 kierrosta jäljellä, kärjessä 10 Tracker, toisena 1 Jones,
kolmantena 18 Tischer ja Pekka Vehkonen on noussut jo neljänneksi. Ensimmäinen semifinaali on edennyt nyt niin pitkälle, että edelleen kärjessä ajavalla Hollannin Peter Rakterilla on matkaa maaliin 5 kierrosta. Ja Suomen Pekka Vehkonen on hyvin kuvassa mukana. Hän kaatui hetki sitten, putosi hetkeksi kuudenneksi, mutta on nyt joutunut jälleen neljänneksi. Hän on jäänyt Rakterista noin 200 metriä, mutta ei hän varmasti aivan kärkeen havittelekaan. Pyrkii ajamaan varmasti ja pitämään niin monta kuskia takanaan, että finaalipaikka varmistuu. Tässä johtava Rakter tuossa röykkysuoralla, jossa on erittäin tärkeää löytää ajorytmi, hypätä kummulta toiselle, jolloin vauhti säilyy mahdollisimman nopeana. Ja näin komeasti tuolta pöytähyppyriltä suoraan kummun yli ja näin maalikohdalla Rakterilla 4 kierrosta maaliin. Toisena tällä hetkellä numero 18, Mike Fisher, Yhdysvallat. Ja tuossa maalin edessä tapahtui aika pahannäköinen kaatuminen. Mike Young kaatui ja näin Pekka Vehkonen nousi kolmanneksi. Nämä pyöräthän ovat 250 kuutiotia samalla kun Young, joka tuon suurimman hyppyrin jälkeen tuli suoraan nenälleen. Kokoilee itseään kovin pahannäköisesti. Mies ei kuitenkaan loukkaantunut, koska pystyi itse radalta poistumaan. Rakterin vauhti sen sijaan on huimaa. Hollantilainen ei viime vuonna tätä Stadion Cross-sarjaa vielä ajanut, on keskittynyt motocrossin puolelle, mutta nyt kun on siirtynyt Stadion Crossiin, on vauhti erittäin kovaa. Kolme kierrosta Rakterilla jäljellä, samoin kuin edelleen toisena olevalla Yhdysvaltain Mike Fisherilla. Ja kolmantena tuonne maalivaatteen alle tuleekin sitten jo pyörällä numero 2, Pekka Vehkonen. Tehoa näistä kaksipuolikkaista pyöristä löytyy, kun se takapyörästä mitataan noin 50 hevosvoimaa, joten kovin monta metriä kuski ei tarvitse saadakseen pyörän niin vauhdikkaaseen menoon, että näistä hyppyreistä, kuten Rakter tässä näyttää, pyörä nousee komeasti useiden metrien korkeuteen. Säädöt on tehty herkemmiksi verrattuna motocrossiin, jotta kiihtyvyyttä löytyy ja jousitukseen hivenen lisää vakavuutta, jotta pyörä kestää tämän kovan röykytyksen. Ja varmasti tuossa on kestämistä myös kuljettajalla. Näin Rakter toiseksi viimeisellä kierroksella on myös Fischer, joka tässä vihreällä Kawasaki pyörällään kaasuttelee toisena ja aivan. Ja juuri nyt kuvissa Pekka Vehkonen maalivaatteen alla, myös Vehkonenilla 2 kierrosta jäljellä, neljäntenä numero 16 Michael Craig Yhdysvallat, viidentenä Davis Drivos, joka tämän kauden MM-sarjassa 516 MM-sarjassa sijoittui viidenneksi, ja hyvän näköistä on Vehkosenkin meno. Hän voitti siis täällä oman alkueränsä, ajoi toiseksi nopeimman ajan, mutta tässä semifinaalissa on ollut hivenen vaikeuksia. Niitä ei kuitenkaan ole ollut Rakterilla. Nyt on jo hivenen vauhti hidastunut, mies ajaa varman päälle ja lähtee samalla viimeiselle kierrokselle. Hänen perässään tuleva kuljettaja numero 29 Yhdysvaltain Greg Canoy on jäänyt jo kierroksella, joten hän ei ole kappailemassa jatkopaikasta. Ja komeasti loikkaava Pekka Vehkonen on edelleen kolmantena, ja kun 8 selviytyy suoraan finaaliin, ei hänellä pitäisi olla hätää, mikäli malttaa ajaa lopun varman päälle, säästää itseään sekä pyöräänsä. Rakter näin viimeistä kertaa ajoi läpi röykkysuoran, vielä tuo kaksoishyppyri ja siinä on jo varaa vilkutella yleisöllekin. Vielä yksi kaksoishyppyri ja näin maalivaatteen alle. Ensimmäisen semifinaalin voittaa Hollannin Pedro Rakter. Toiseksi näin Mike Fisher ja katsotaanpa onko Pekka Vehkonen säilyttänyt kolmostilansa. Kyllä on, nyt jo hieman rauhallisemmin Pekka. Semifinaalin maalissa näin kolmantena ja myös varma jatkoon menijä.